Nyt pelataan kissan kanssa Super Mario 3. Pitkästä, siis todella pitkästä, niin pitkästä aikaa kuin vain voi ollakaan. Tosiaan, nyt on lärvikameraa pitkästä aikaa myös. Noni, tästä se lähtee, ihmiset. Pääsenkö kaikkeen ohi vai miten? Oo! Tämä. Just viimeiseen. No. Otas vähän. Haluamme. Niin. Nyt mennään. Heti kuolin. Heti. Ei vitsi. Ei, ja nyt ensimmäiseen. Noin. Yes. Mä en oo pelannut ikuisuuksiin tätä 3. Enkä kyllä mitään Mario-peliä meinaa. Hui vitsi. Noniin, kato, päästiin se läpi. Tää olikin vasta ensimmäinen. Toivottavasti mä en joudu käymään jokasta läpi. Mene, ei! 3. No, aina ei voi onnistua. Tosiaan mä pelaan sitä Kamekuben ohjaimella. Ei oo mitään Wiin sitä omaa klassikki ohjainta tai muuta. Ja taas viimeiseen. Kissa on ihan jännittynyt. Tää on niin adrenaliinipitoista menoa. Ei, mä yritin pompata kalan päältä. Yes. Nyt päästiin läpi. Vihdoinkin. Että persmäkeä alas. Näin. Ja tosiaan lärvikamera on nyt mukana. Todella pitkästä aikaa. Otetaanpas lehti, muututaan karvaiseksi häntämarjoksi. Mutta olisi kiva saada vähän vauhtia, että päästään lentoon. Ne, ihan onnistunut. Oi. Oi, mä pelastuin tolleen. Mä käytin mun aivoja tällä kertaa. Wow, mä menisin pompata tosta niinku pahaan suuntaan. Mene siitä kilpikanna. Haluun tonne. Ai, kato, siellä oli kolikoita. Vaikka mitäpäs väliä sillä nyt on. Ei, mosu päähän. Tule kuulla, noni. Ei! Oi, tähti! Tähti! Nyt mennään! Hui! Onneksi mulla oli... Oi! Onneksi mulla oli tähti tossa äsken vielä. Mä pelastuin. Miks saa rahaa? Mä haluun sieniä. Sientä! Ei! Nyt oli hyvä, että mä olin pieni Mario. Ei! Miks mä painoin? Painoin vahingossa A:ta. Painoin A:ta. Tällä ei ihmiset on niin helppo pelaa tällä kupen ohjaimella tämmöstä vanhaa Marioa. Se tunne on ihan erilainen. Ihan eri kuin jollain, että jos vertaa niinku vaikka vanhaa 8-bittisen ohjainta. Se ohjaustuntuma on ihan erilainen. Ei näin. Game over. Continue. Ja se jatkuu ihan alusta. Mikä on se Start. Ne.
ihan vaan. Seuraa. Ei! Ja edestä tuli. Edestä tuli. Ei kukka, mene muualle. Syksyä. Sylkemästä niitä. Mitä minä teen? Sen painan vääriä nappuloita. Mä haluun pelaa tän pelin läpi. Silloin kun mä olin pikku kakara, niin mä pääsin tää ihan leikiten läpi. Nyt en enää. Mitä on tapahtunut? Ai niin, nyt mä kai sen taidan tietää, mitä on tapahtunut. Tapahtui se, että pelit modernisoituivat ja helpottuivat aika reilusti. Mistä kaikista on tullut lällypelaaja. Lällypelaaja olemme. Ei, kilpikonna, miksi? Hei! Oi! Voi pasko! Haplaa! Oi vitsi tämmönen! Onneks mä en. Ei jumalauta. Mä taisin kiittääkin. Hoijaa! Mene siitä kilpikonnaa rottukoon. Hoijaa! Oi perseen suti. Ei tää onnistu. Hoi! Siellä on. Jep, sieni, että mä kuolen rotkoon. Ei, en kuollu rotkoon. Oi. No, voi juu. Sit mä kuitenkin menetän sen. Nyt mä vedän niinku... Oi! Sitten Marian perseeseen. No nyt minä olen iso Mario taas. Olen iso mies. Minä otan tähden. Voi perse! Tähden minä otan lisärinkin. Nami. Minä. Tähti loppui sitten juuri kukan kohdalla. Noni, it's my time! Oi, osu pää tohon. Mä en tiennytkään, että tossa on tollanen. Tätä kilpparia, tää pitää heittää rotkoon, noin. Miten mä pääsen tästä? Tämmöset on hirveitä tällaiset nuottipaikat. Hoosi, anna! Pääsis mä läpi? Mario viilettää! Tähti! Yes. You got a card! Tähti! Jep, valkoinen maailma. Oh my god, se on lentävä piru. Lentävä koopa. Kuupa! Hai! Eikä! Ette sano, ei. Nyt jos tulee game over, niin mä lopetan tähän. Koska se todistaa sen, että mä en pääse enää tätä peliä läpi. Tämäkin todistaa, että mä pystyn sitä peliä. Ja hiukset on suussa. Aleta minua! Mä meen. Noni. Game over. Joo.
Se on siinä. Tämä todistaa, että minä en pääse enää Super Mario 3:sta läpi. Selvä.